Kunhan muistaa tämmöisen asian, että me olemme hölmöjä ihmisiä, joiden oikeastaan kaikki rationaalinen toiminta perustuu erittäin kyseenalaiseen systeemiin. Eli kaikki, miten me tehdään päätöksiä, niin on tieteellisestikin todistettu, että aika epärationaalisesti me kaikki tehdään. Niin kun muistaa sen, että me ollaan aika tyhmiä olentoja, joilla kuitenkin on kädet ja osataan tehdä asioita, mutta muistaa sen tyhmyyden, ei kato niin paljon ressiä siitä. Muistaa, että kaikki ihmiset ympärillä on niin tyhmiä eläimiä, niin sillä pääsee aika pitkälle. Sillä tavoin tulee oltua armollisempia muita ja itseään kohtaan, koska jotenkin nykyään niin odotetaan, että me ollaan jotain jumalia, jotka tietää kaiken kaikesta. Mutta mehän tehdään kaikki ihan virheitä koko ajan. Niin muistaa vaan sen, että me ollaan tyhmiä eläimiä, kuten kaloja, joilla on kädet. Ja tarpeeksi treenatut pyrstöt, niin voi kävellä. Itse haluaisin sanoa just vaan se, että loppupeleissä on niin paljon helpompaa ja itselleen mukavampaa kuin mukavampi muille ihmisille. Kaikki menee vaan niin paljon simppelimmin ja sit tuli just äsken mieleen yksi hyvä lainaus eräältä psykologilta ja tieteilijältä, joka oli Steven Pinker, joka sanoi englanniksi, että voin kääntää sen tässä, että meillä ei ole koskaan täydellistä maailmaa, mutta se ei ole mitenkään naivia tai yliromanttista yrittää pyrkiä siihen niin parempaan maailmaan. Ja minusta se on oikein niin sanottu, että vaikka täällä on hemmetisti ongelmia, että vaikka minä en ehkä pystyisi niitä kaikkia korjaamaan, mutta jos mä yritän olla vähän mukavampi, niin se on askel sitä parempaa kohti.